ketä te ootte ja mistä te tuutte? Me on Pekka Liinin Tuula ja olen tämän SPR:n ystäväpalvelussa mukana. Olen tässä ihan niin kuin ystävänä ja asiakasystävä mukana. Voisi kysyä vielä, että mikä teidän nimenne olikaan? Vienu Kuika on sekin. Vienu Kuika. Miten te päädyitte tämän ystävätoiminnan pariin? Miten te löysitte tämän ystävätoiminnan SPR:n? Tässä me tämän Eeva ne tyttäret ollut asia. Tyttäret ohjassa. Kenään tehdään. Joo, ja se on, että se vaatii sitten joustavuutta puolia toisia. Että tähän nyt ei tosiaan ei tarvitse niin väkisin aikataulun ängetä jotain aikaa, vaan se, silleen, että se on mielekästä. Silloin se on mielekästä, kun sitä voi. Meillä on se tiistaisi yleensä. Miten te liikutteko te sitten autolla, jos te lähdette johonkin vai julkisella? Käsin, kävellään, saavat käteen, tästä ihan mennään vaan. Siinä tulee sitten hyötyliikuntaa samalla, kun menee paikalle. Niin. On tarkoitus ensi tiistaina, esimerkiksi kun on seurakuntakeskus, on tällainen kuin juttuparkki, ei ole koskaan käyty kumpikaan siellä, niin mennään katsomaan, mikä se on. Kuulostaa hyvältä. Ja vaikuttaa siltä, että olette molemmat ainakin tyytyväisiä ystävätoimintaan molemmin puolin. Tosi kiva. No ensinnäkin on ihan, just kun meillä on tämä joka kuukauden ensimmäinen keskiviikko tämä yhteinen kokoontuminen ja sinne voi tulla ihan kuka vaan. Ei tarvitse etukäteen ilmoittautumista eikä muuta. Ja järjestetään myös näitä kursseja, näitä ystävätoiminnan kursseja. Tässäkin on helmikuun 24. päivä on tämä ystävätoiminnan peruskurssi Kouvolassa. Kävitkö itse aikanaan tuollaisen ystäväkurssin silloin, kun lähdit tähän toimintaan mukaan? Kyllä kävin, joo. Kyllä, se oli silloin täällä Kuusankoskella. Koitko, että se oli hyvä? Oliko tarpeellinen se kurssi siihen alkuun, kun lähti mukaan? Joo, sai vähän niin kuin pääsi kiinni siihen, että mistä on kysymys.